Okei, moikka kaikki! Tässä on Heidi ja tässä on Satu. Nyt me tehdään teille vähän tämmönen video, että miten me normaalisti meikataan. Meidän päivittäinen kauneudenhoito. Nyt me näytetään teille, että mitä me ollaan oikein tehty. Ja me ollaan nyt ihan ilman meikkiä. Et sen takia me näytetään vähän tältä. Tällaisella easy pinkki jutulla. Tällä saa ihan sairaan hyvin valoa tänne, että niinku aukeaa tää silmä silleen kunnolla. Tulee semmoista niinku hehkua. Tää on vähän silleen enemmän väriä. Tällaista tosi luontevaa, mutta siis ihan hirveän hyvin tätä voi niinku laittaa. Goshin luomivärillä, sävyi, niin mä vähän sekoittelen. Tässä vähän tällainen pommi. No. Mutta siis joo, mä vaan testasin tässä, että ootteko hereillä siellä, että tällaistella sitten oikeesti laitetaan. Ettei tarvii kommentoida sit sinne alas. Ne hiiret, joilla tää on testattu, niin on ollut tosi steriilissä ympäristössä, että niinku tosi semmonen puhdas tuoksu. Niin, kuten näkyy, niin täällä nyt sitten on silmät jo niinku ihan auennut. On tosi kiva lähteä vaikka on kaupassa käymään ostamaan jotain. Lisää tämmösiä. Lisää, niin. Lähden tähän wingi-jengiin. Saa enemmän just semmoista särmää, kun tekee semmoista pientä. Sä teet vähän isompaa. Mutta tää on varmaan niinku siis samalta tehtaalta niin huomaa, että toimii ja sitten tavallaan niinku se hiiren sielu on tässä vielä. Ja itselleenkin ihan semmonen jotenkin tosi kevyt olo. Joo, ja nää on tosi halpoja ja hyvällä hinnalla saa. Mä laitan vähän tällaista ripseä tänne. Öljymaito juttu, millä me pestiin koko ajan. Pystyt pestä sillä meikit, niin vähän silleen ihohuokosia, niin silleen rasvasemmaksi ja näin. Et kannattaa hyvin kokeilla. Et niinku ihan perusessa ostat jotain Merimeijerin maitoa vaikka kaupasta, niin sekin toimii ihan hyvin. Sitten sä sekoitat siihen jotain öljyä. Tykän nyt tosi paljon. Meikkaamisen välissä voi suorittaa tällaisen niinku kasvohieronnan. Sitten tulee semmonen rentoutunut olo. Yksi mikä on hirveän tärkeä, mikä tosi usein unohtuu tässä, niinku, kun siis nenähuolto. Ja sen voi ihan silleen, että kevyesti levittää tähän niinku nenän varteen, näin. Tää on just se hehku, mistä me ollaan aikaisemminkin puhuttu, että kun on tämmönen niinku siis perunanenä, tästä saa semmosen niinku puikulanenän. Mä nyt suosittelen tämmöstä liilertavaa väriä. Sitä vaan tälleen näin niinku pönkitetään tohon nenän reunaan. Ja saman toisenkin. Mä jatkan tän liilertävän värin pönkittämistä nenän reunaan. Pitää varoa, että sitä ei mene tuon keskelle, niin kuin mulla nyt vähän kävi, mutta ihan tosi hyvä. Joo. Sitten tässä voi myös muistaa kehua kaveria. Ihanalta näytä. Samoin. Tykkään sun näistä väreistä. Se on ihan hirveän tärkeä yksityiskohta muistaa. Sitten voi ruveta ajattelemaan semmoista vähän niinku loppusilausta tähän, kun niinku alkaa silleen. Ja tämä huuliin hyvä. Huuliin hyvä. Huuliin hyvä. Hyvä juttu. Ja tänään meillä on näitä kahta eri väriä. Elikkä sit konsiloittaa sitä ihan silleen niinku reilusti. Elikkä mä tykkään niinku isoista huulista. Mulla itsellenikin semi-isot, mutta kyllä aina voi niinku tehdä paremmaksi. Suurentaa silleen hetkeltä. Tehdä niistä isommat ja isommat. Noin. Sitten koko ajan lähtee suurentaa isommaksi. Ihan tonne nenää asti tyyliin. Joo. Voi myös tehdä niinku semmosen niinku ekstra suun. Esim. Niinku tänne. Koska eihän suitakaan voi koskaan olla liikaa. Noin. Hymyilee. Se hymyilee koko ajan. Hampaat näkyy. Vaikka jos niinku ite vähän murjottaisikin, niin sit voi niinku aina jotenkin silleen valita, että tämä profiili. Ja siihen kannattaa tehdä silmätkin, ja ne mä voin nyt tutoroida ne silmät. Silmät vähän eri korkeudella. Se tekee vaan persoonallisemman susta, ja persoonallisuus on vaan hyvä asia. Tänne voi luoda tämmösen lisävarjon. Tekee semmosen niinku punakuonolookin. Se sopii varsinkin joulualla tosi hyvin, jos on Petteri punakuonoa, niin kannattaa kokeilla. Ja nyt musta tuntuu, että me ollaan olla pikkuhiljaa valmiita. Petteri ei ole valmis! Mutta Satu alkaa pikkuhiljaa olla. Satu tossa vielä puuhailee tätä punaista nenää. Ja kiitos paljon kun katsoitte ja toivottavasti tässä oli nyt tosi paljon apua teille ja mun silmät kattoo teitä tosi suuresti ja samalla. Moro moro!